Miten Rosa heiluttaa? Heilutaaks? Hei hei! Hienosti heilutat. Heippa! Ja tervetuloa väsyneen äidinpäivään. On oikeesti niin väsynyt. Tytös heräili viime yönä niinku vuoron perää. Kahvin voimalla mennä. Ja tänään siis maideita kuvataan. Tuntuu, että pää ei toimi normaalisti, kun on niin väsynyt. Laitetaan sulle hiukset kiinni, kun tulee silmiä. Ja mä ajattelin vastailla tällä videolla ainakin kahteen kysymykseen, joita te kysytte niin koko ajan multa. Nämä on kaksi niin kuin yleisiä kysymystä ja sitten kuvailla ihan tätä peruspäivää. Jadella on nyt uupumaan ja Rosa on lähtenyt liikkeelle, niin vähän haastavaa. Mutta tervetuloa tähän päivään mukaan. Muista tilaa kanava, seuraa Instassa. Ja kiitos, kun olet löytänyt mun kanava. Mennäänkö aamupalalle? Rosalle puuro, Jadelle mystijukurttia, banaania ja mulle kahvia. Ei mun tarvikaan tehdä mitään. Jade hoitaa Rosa. Hienosti syötät, sisko. Jade meni taas vähän sotkemiseksi, mutta on niin kätevä tää tarjotin tuosta syöttötuolista, kun sen saa tälleen irti ja sit voi laittaa tänne tiski. Ruokalappu on vähän hankala aina laittaa ja ottaa, kun nämä hiukset on tässä edessä. Jos se olisi kaljuvauva, niin olisi paljon helpompi. Mä tykkään, että tytöillä on rytmi. Et silloin kun Lukas oli pieni, niin en ollut näin tarkka. Mutta tää helpottaa. Itekin voisin tietenkin nukkua, mutta en mä jaksa nyt, vaikka mä olin aamulla niin väsynyt. Yksi tosi kysytty kysymys on sellainen, että muutetaanko me? Niin me muutettais, jos löytyis vaan miellyttävä asunto. Mä haluaisin, että se olisi jossain tässä lähellä, että Lukaksen elämässä vaihtaa koulua. Sitten ainakin yksi makkari lisää. Ja sitten sellainen aika uusi, ettei tarvitsisi remontoida. Nyt kun mä katson tätä etuovea täällä, niin täällä on niin kuin tosi vanhoja asuntoja, 1920-luvun. Sitten oli ihan kaukana, jos löytyy hyvä. Sitten tässä yössä on niin kuin öljylämmitys, ei semmoista. Ja näissä kerrostaloissa on tulossa tuo putkiremontti, ei semmoistakaan. Nämä on niin vaikeeta. Mutta mehän niin kuin vielä pärjätään tässä ihan hyvin, kun ei tytöt kaipaa mitään omaa tilaa, kun on niin pieni. Ja Lukaskaan ei ole paljon sen tuomassa huoneessa. Mutta sitten kun ne tästä vähän kasvaa, niin sitten kyllä tarvis oman huoneen. Sitten mä oon miettinyt silleen, että Lukaksella olisi oma huone, tytöllä yhteinen, muljantilla yhteinen. Ja sitten kun Lukas muuttaa pois kotoa, niin molemmat tytöt saa omat huoneet, mutta ehkä joskus nappaa ja löytyy hyvä asunto. Mun veli lähetti mulle tämmöisen linkin, niin mä testaan tätä nytte. Pysytkö minuutin tässä asennossa? Se kertoo jalkojesi lihasten tilasta. Koittakaa teki olla minuutti. Sukat pois. Sitten. Mä laitan sekuntikellon tästä päälle. Nyt. Ja tää pitää olla niin kuin 90 asteen kulmassa. Mulla on joskus jossain jumpassa tehty tätä. Ja koulussa. Siis mulla tuntuu jo nytte. Varmaan huomenna nämä reidet kipeät
tuntuu kauheasti. Koittakaa teki. Tärisee. Vielä 10 sekuntia, niin sitten on minuutti. Mun jalat tärisee. Kun mä tein vielä eilen noita kyykkyjä, niin mulla on muutenkin vähän jalat kipeät. Nyt tuli minuutti. Pystyisin olemaan varmaan 20 minuuttia, jos väkisin, mutta mä lopetan nyt. Hui! Mitä ulos? Jänsi? Aina! Tullaan mukaan. Missä on Jade puu? Puu. Missä lintu? Tuu. Missä sisko? Tuu. Joo, siellä. Nukahtikohan sisko? Hei, on hereillä. Vähän kurja ilma. Lähtee ulos, niin piristyy. Aamulla oli ihan kuollut, mutta aina iltaan kohden mä piristyin. Joo, ota vaan sillä. Tää on vielä jäädä kuumaa. Rosalle tommos tsemperi. Sillä ei vieläkään hampaita. Äiti hakee. Mä oon ehkä vähän kauhea, kun mä teen välillä silleen, että kun Antti pääsee töistä kotiin, niin sit mä sanoin, että voiko mennä vaihtamaan nyt näitten tyttöjen kakat, kun mä oon tänään niin monta kertaa jo vaihtanut. Sit Antti vaan menee reippaasti vaihtaa ja oikeesti se oli vasta päivä eka kakka. Mä aina sanoin, että mennään vaihtamaan kakka. Uusi kakka tilalle. Siis tarkoitan sitä, että pestään Peppu. Jade, laita pompua takaisin. Voi ei. Mut joo, mä näytän ihan väsyneet tästä. Jade, missä mun hiuspompula on? Mennä! Toinen tosi kysytty kysymys on sellainen, että onks mä raskaana. Ja mun mielestä sitä ei saisi kysyä keltään. Mä en oo nyt raskaana, enkä mä haluiskaan olla. Ja silloin kun me yritettiin Jadea, niin se tuntui pahalta, koska mut silloin kysyttiin sitä tosi paljon, että miksi teillä on vaan yksi lapsi ja miksei oo toista. Me siis koko ajan yritettiin, mutta en vaan tullut raskaaksi. Niin se voi loukata jotain tosi paljon. Mä en koskaan vastannut niihin kommiin. Ja sit sä et voi tietää, jos olisi just tapahtunut keskenmeno. Tai mitä vaan, ei saa kysyä. Ja mulla oli siis vähän aika sit yhdessä videossa semmonen löysä mekko. Ja sit sain kommi, että näyttää, että olisi raskaana. Mut se mekko vaan niinku pussitti tästä kohtaa. Niinku nääkin housut saattaa jossain asennossa, kun tähän jää tällainen. Ja oikeesti mä oon tosi tyytyväinen mun vartalosta. 3 raskautta ja näin hyvin palautunut. Välillä kyllä oikeasti turvottaa, kun mä syön niin paljon leipiä. Mutta muista, älä kysy keneltäkään, että ootko raskaana. Hei, mä alan nyt lopettelen tätä videoa ja teen tällä Mandiskinillä taas. Mä sain tän joskus helmikuussa yhteistyönä ja oon käyttänyt tätä koko ajan. Ja aluksi mä olin sille, että ei tää voi toimia, mutta oikeasti teho. Mulla on niinku vaalea iho ja sitten ihan mustat karvat, niin tää on kai paras just sellaiseen. Ja nyt teen tällä taas. Ja mulla varmaan tulee niinku kohteille taas alekoodi tähän, niin sitten kannattaa tilata. Mut nyt mä sanon kiitos, kun katsoit videon. Nähdään ensi viikolla. Moi moi!